Niin, hyvää huomenta vaan kaikille. Joo, tehdäänpä kansi aika viikossa kun maanantai ja tehdäänpä kauppakassit. Kananmunia. Jogurtti. Maito. Toinen litra maito. Sitten sulla makkaro. Sitten mehua. Ja mehukatti. Sitten vaniljajogurtti. Kolmas litra maito. Ja margariini. Tervakas. Minttu. Suklaa jäätelö. Minu. Ruisleipä. Juusto. Leivän päälle. Karinkutsu. Nyt on tullut. Kaappoihin nämä makaroni. Täällä pitää tehdä makaronilaatikkoon mittain. Varmaan tänään jo. Kaakauta. Pirkan lenkkiä. Mä ajattelin tehdä makkaraprunat tai joku päivä. Musta pippuria rauhoittua. Ennen tuohon makaronilaatikkoon. Maksa makkaro. Ja pari pulloa. Se oli tällä kertaa kauppakasta. Eiku morjens.